Ui, mä pääsin Havokin ampujan paikalle. Ei, sit mä kuolen heti. Mä törmäs johonkin. Mitä vitsii? Ei vitsi, kun tää ei taas kato minne tää lentää. Noni, just näin. Ei voi olla totta. Oman C4 räjähti omassa kopterissa. Miten vaan mahdollista? Oi. Mä hyppäsin kopterista, mutta sitten sama kopteri osui muhun ja mä kuolin. Tuolle samanlainen. Joku muukin. Mullekin muulle tapahtui sama juttu. Havokki. Jes, mä pääsin Havokin kakkosampujan paikalle vihdoin taas. Dammit. Yes. Yes. Älä, ei, älä lennä. Ei, miksi? Metal. Vittu, miksi? Aina kun mä pääsen siihen, niin se aina tuhoutuu tai jotain muuta. Kukaan ei osaa lentää koptereilla tässä pelissä. Vittu, ei todellakaan. Oi, suoraan singosta naamaa. Oli niin suora asuma kuin voi olla. Saamari. Hei, miksi tää tälleen... Miksi tää jytkyttää? Vittu, muu iski jytky tai jotain. Tää jytkyttää tälleen oudosti, mitä vittu? Jytky päälle. Nyt on jytky. Ei vitsi, tää on kyllä outo juttu. Nyt se loppu, kun mä vaihdan pistoolin. Se oli jytky se. Kaikki haluaa niillä, kun niillä pystyy ampuilla hirveästi. Et varmasti. Hui, vitsi. Himokas C4-mies tuli taivaalta tuolla ja hyppäs melkein tankin päälle C4-sen kanssa, mut minä sankarillisesti sain estettyä sen. Dun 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 dun. Ui shit! Suoraan. Vittu. Sain ammuttua molemmat, mut ehti saamaan. Uhi! Meni rikki. Toinen tuli heti. Ui, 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 ui. Oi! Putasin kopteris naama edellä asfalttiin. Nyt mä oon täällä autosta ja kuulun vaan tää jou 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 musiikkia. Mun kaista joku pipopään ja tommonen... Mikä toi nyt on? Huppuu vai mikä juttu sulla on naamassa? Täällä mennään vaan niinku Snoop Doggi niinku... Snoop Doggi Battle Fiat tapaan täällä. Ajellaan vaan ympäriinsä niinku katuja eikä nirhata ketään, koska... We love peace, brother. Mä huutelen vaan täällä, peace brothers, peace, don't kill you, other brothers. We love you all, don't kill me, us. Me vaan chillataan ja grillataan. Hetkinen, tuolla on liekkejä kyllä. Ei, miksi te ammutte meitä? Hei, love and peace. Kato, se ampui meitä, mut me ei kuoltu, koska me ollaan niin... Peace. Oh no, joku jäi alle. No, sanotaan, että se oli vahinko. Ei ollut tarkoitus tappaa. Tappaa, vaikka kuolitkin. Tämä on Battlefield Racing Game.
No. Sitten me räjähdettiin johonkin räjähteeseen. Joskus sanoin Battle of the Crazy Game. Ja nyt se tanssii tuolla niinku. Oh no, oh no! Arvasin tän. Arvasin tän. Hei, moottorikelkka. Ai! Miina! Ei! Moottorikelkan himokoitui kohtalossa.